kaikki valmista viidettä lähtöä varten, Toto 64 pelin toinen kohde kyseessä. Tasoitus on lämminverisille 2600 metriä. Palut enintään 4000 euroa voittaneet. Käsiohjelman mukaisena mennään. Valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään. Lähtö laukkaa 5 Darena. Kärkipaikan pitää yksi Viola Vapite, 2 Easy Diamond on sen rinnalla. Hyvin on lähtenyt 8 Capote Jenkkiä takamatkalta liikkeelle. Se etenee kärjen tuntumassa nyt toista rataa pitkin ja kärkipaikka vaihtuu. 2 Easy Diamond hakee johtopaikan, yksi Viola Vapite seuraa sitä. Kolmannessa sisällä 4 Granite, toisessa ulkona puolestaan 7 Chike. Etusuoraan tullaan ja 2 Easy Diamond on kärjessä toisessa Toto 64 kohteessa ja se avaa puolikkaan aikaan 19.5. Maltillisesti on menty 8 Capote Jenkkiä johtavan rinnalla 7 Chike toinen ulkona 9 Champagne Bath 3 ulkona 4 ulkona 11 Caxot, joka on suosikki Toto 64 takanaan 12 Rance Clyssa. Tallikaarteesta on runsaat 1800 metriä matkaa maaliin. Kolmas sisällä siis 4 Graniteen, 4 sisällä 6 Casino de France, 5 sisällä 10 Controvento, 6 sisällä 5 D'Arena ja sisärataa viimeisenä kakkosuosikki 13 Cavalier. Muista on jäänyt parikymmentä metriä kolme estelle Nordic. Takasuoraan mennään ja 1000 metriä. Kolmosuosikin numero 2 Easy Diamond vetäessä 19.0 tasaista on menty. Ja nyt tehdäänkin pari jonossa ratkaisuja. 7 Chike kiertää nyt johtavan rinnalle, kun 1400 metriä matkaa maaliin. Ja saman tien Chike hakee johtopaikan 11 Caxot. Saman tien kolmannen kautta myöskin eteenpäin ja etenee nyt toisen radan letkan veturiksi. Näin 8 Capote Jenkkiä toisena toista rataa pitkin. Kolmas sisällä 1 Viola Vapide. Samalla tuli vauhtia, kun 7 Chike haki johtopaikan. Ja 11 Caxot etenee sen tuntumassa toista rataa pitkin. Kärjellä on hyvä vauhti päällä. 2 Easy Diamond pysyy kärkikaksikon vauhdissa, 1 Viola Vapid sisärataa seuraavana, 8 Capote Jenkki ei pidä tuota kärjen vauhtia, näin kolmatta eteenpäin 12 Rance Clyssa, siellä on nostanut myös toiselle ja nyt saman tien kolmannelle radalle porukan hänillä 13 Cavalier, 800 metriä on kärkikaksikolla matkaa maaliin, 7 Chike johtaa rinnallaan 11 Caxot, sitten 10 metriä rakoa 2 Easy Diamond, sisällä 1 Viola Vapid, viimeistä kertaa mennään takaa suoralle, 12 Rance Clyssa etenee kolmatta ja sen kannoilla 13 Cavalier. Tällä on pitkä matka kärki kaksikkoon, joka vetää toisen tonnin aikaan 15.017, menty kaksi kierrosta, lähdetään viimeiselle 500 metrille ja 7 Chike haki kärkipaikan, kun oli runsaat 1300 metriä matkaa maaliin. 11 Caxot on haastanut sitä siitä saakka ja 13 Cavalier on tavoittanut nyt tuon kaksikon ja Kiritilio on sisältä saanut myös 10 Controvento. Se on edennyt neljänneksi, mutta 7 Chike jatkaa kärkipaikalla. Se on pikku yllättäjä Toto 64 ja johtaa saman tien jo 10 metrillä numero 11 Caxot, jota uhkaamaan 13 Cavalier 100 metriä matkaa maaliin. Haparoi kärjessä 7 Chike pysyy kuitenkin ravi askelilla ja hallitsee tilanteen Antti Teivainen rattailla. 11 Caxot on kakkosena, kolmanneksi 13 Cavalier, tämä menee numero 7 Chike.
Viimeiset 500 metriä viidennessä lähdössä 14.0. 10 minuuttia kuuden lähdön esittelyyn. Viidennessä lähdössä hylättiin yksi Viola Vapid pitkästä laukasta. Viidennen lähdön voittajaksi vahvistetaan 7 Chike ja Antti Teivainen kilometreillä 15.9. Niin, numero 7 Chike Ravasia voitti, mutta eritoten tuossa loppusuoralla oli kyllä sen näköinen tilanne, että siihen kun olisi pistänyt tottumattoman, niin olisi voinut tulla vaikka laukka. Kerro lisää. No joo, se on. Tällä on välillä joskus sillä, että kun hevonen heittää vapaalle, niin sitten sillä tuota ravi vähän katoo siinä. Mutta onneksi oltiin sen verran etumatkassa siinä, että ei ollut mitään hätää, niin saatiin se rauhassa odottaa vaan, että se puottaa uudestaan rytmille. Ja sitten oli kaikki helppoa loppuun asti. Mites tuo ratkaisu, minkä teit rohkeasti ajaa eteenpäin ja aina keulaan saakka. Miten siihen päädyit? No joo, että alun perinkin oli tarkoitus, että vaikka oli hankala lähtöpaikka vitoinen, että jos vaan päästään eteenpäin ajaa, kun tämä ei oikein kestä minkäänlaista häiriötä, jos on hevosia edessä ja lentää hiekkaa tai jotain. Niin. Mutta se maltto mennä sitten tuossa selässä kierroksen tuota ja sitten Tapsa lähti hyvällä hevosella tuota kiertää, niin ajattelin, että pitää päästä sen etupuolelle siihen kuolemanpaikalle. Ja kyllä sitten päästiin sitten oikeastaan ilmaiseksi keulaankin, että Juha antoi ihan suosiolla ja sitten kyllä tuntui hyvälle, että pitää olla kova luu, että tämän sitten ulkopuolelta ohittaa, jos tämä vaan ravia menee. Loppuun vielä kommentti tämän yleisolemuksesta, sillä kun on kuulemma treeniä vaihdettu ratsastuspainotteiseksi ja muuten koitettu vähän rauhoitella. Joo, tämä on kyvykäs hevonen, mutta pikkasen se on tämmöinen suoritus epävarma, mutta silloin kun hevosella on muuten elämän mallillaan, niin kyllä sitten tulee tulostakin. Onnittelut. Kiitos. Voittajasittelyyn saapunut viidennen lähdön totokuus nelipelin toisen kohteena voittanut numero 7 Chike. Sen on kasvattanut Mauno Leppäharju ja Sherwood Stable Oy. Mauno Leppäharju ja Sherwood Stable Oy Oulu-Kotka akselilta myöskin omistavat. Ari-Pekka Pakkanen vastaa valmennuksesta ja Antti Teivainen ohjasti 6-vuotiaan Tamman Chikeen kauden toisen täysosuman kilometreillä 15.9. Lämpimät onnittelut. Voittajaa onnittelemassa Bob the Robot ykköstiimi. Tässä vielä kunniakierroksille Chike. Antti Teivainen ohjasti siis 6.41. Eteni matkalla johtopaikalle ja hallitsi varmoin ottein hieman loppusuoran haparoineesta huolimatta. Lämpimät onnittelut vielä kerran.
tuloristus viidenteen lähtöön 7 Chike 11 Cagshot 13 Cavalier 7 11 13 tuloristus lähtöön 5. Otan heti perään myöskin Toto tulokset tähän viidenteen lähtöön. Voittaisi 7 Chike Antti Teivainen kerroin 10.83. Siellä kertoimet 3.33, 1.50 ja 1.58. Kaksari kerroin 14.03 yhdistelmälle 7.11.